Ja se on vastapaino YT, terve. Katsotaanpa vähän, minkälainen moderaattori löytyy Ollilta ja Artolta ja on se monella muullakin. Että mä pistän tuohon loppuun sitä lista, millä kaikilla sun moderaattorina. Ja sitten mä pistän myös sen toisen listan, mistä me voin ihan keskustella. Ei muuta kuin mennään videoon. Sen mä tiesin entuudestasi, että hän on alkoholisti, mutta mä sitä olin tietänyt, että hän on äsken kovan luokan narkomaani. Ruotsista tuli julkisuuteen iso juttu, että kaikki ydinvoimalla jo työntekijät tekee sitä kännissä tai jopa huumeita vaikutuksia. Oota nyt, mistä täällä on valo? Miten mä saisin mun silmät tuohon nyt näkymiin? Eikö mä naurattiin jollekin? Eikö niin kun me poltettiin jointti, niin kaveri sanoi justiin, kun mä sanoin, että ihan kun olisi polttanut jointti, niin kaveri tokas siihen vittu, että ihan kun olisi polttanut koko puskan vittu. Mitä vittu oikeesti? No kato Meksikaanoja otettiin tossa kaverin kanssa, niin tässä on aika hyvä olla vittu, et ei oo mikään ongelma. Kaikki ok. Totta kai sit tulee, että oot sikonkaan liikenteessä, sulla on aina hyvä juttu. Ootas, mä otan tosta bisnestä vähän huikkaa, niin jatketaan skriimaa, mistä tosiaan tässä on Alekokki kyseessä. Ei oo sponsori. Mut kultaista juomaa. Tossa on just hyvä, katon valo. Pystyn valaistamaan mun naamaa. Ootas nyt. Onks mun silmät lautasta? En mä tiedä, ihan sama. Mut tässä tulee tämmösiä hyviä pyrähdyksiä, kato kun otti noita juttuja. Ja sit mä näen noita teidän kommentit, niin ne näkyy semmosina neliöinä. Mä näen teidän, siis ne kirjaimet, mitä te kirjoitatte, ne näkyy semmosena pieninä neliöinä. Mun on vaikea niinku vastata niihin, koska mä näen kaiken ihan eri lailla kuin ennen. Siis tiedätkö, te voitte nähdä, kun me kikatellaan tässä kohta. Mutta se voi tapahtua ihan mitä vaan. Varautukaa kaikkeen. Vedettiin sieniä tässä ollaan. Siis tää tuntuu ihan erilaiset. Tiedätkö, kaikki nuo kimallukset. Näyttäisikö nuo maa kimaltaa? Mä en tiedä, näkyykö se kameraa. Tää kimallus, mikä tässä on. Te ette usko, kuinka paljon se kimaltelee vittu mun silmissä. Te ette usko. No tää kimaltelee tää koko saatanan puhelin mun silmissä. Niin kaikki vääntyy. Ootas, mä pidän hetkeä silmiä kiinni. Ootas, okei. Ui, riikinkukko. Riikinkukko tuli heti. Ja nyt tuli spiraali, pyörivä spiraali ja riikinkukko. Nyt tuli pyörivä spiraali ja riikinkukko. Ui, vittu, mitä vittu. Vau. Wow. Nää pyörii. Joo, punertavaa ja keltaista ja vihreitä. Vau. Wow. Vähän siistiä. Miksi mä en tajunnut aikaisemmin pitää silmiä kiinni, veli? Oikeesti, vittu. Vähän vittu, mä rakastan koko maailmaa oikeesti. Vittu mun kihelmöi vittu oikeesti. Mä pistin silmät kiinni, mä näen noita riikin kukkoja joka puolella vittu. Sori, pakko pitää silmiäkin, kun on niin hienot maisemat vittu oikeesti. Oi vittu, nyt pääsee uuteen ulottuvuuteen. Ota, laitapa hetket silmät kiinni, veli. Kokeilepa. Vittu, että pääsee syvälle. Nyt tuli spiraali. Nyt pääsee syvälle. Oota. Nyt tää vetää mukaan. Tää vetää mut mukaan. Vau. Oikeesti. Välkkyy. Oota, nyt mä pääsen mukaan. Mä pääsin pyörteeseen. Oota. Oi vittu, mä otas pyörteeseen. Oota, veli. Pääsin tästä pyörteestä kiinni. Oota. Nyt tulee vilkkuvia valoja. Nyt tulee ilotulituksia. Joo, nyt on ilotulituksia. Oi vittu, nyt ne imasee mut mukaan taas. Oota. Ei vittu, vähän siistii. Tää on ihan hullu oikeesti. Mitä vittu, Meksikaan on sieni. Ei huono. Mitä vittu oikeesti, mä näen riikin kukkoon ja sit mä imasin semmoseen pyörteeseen äsken vittu. Mä pidin silmiin kiinni, mut imastiin semmoseen pyörteeseen, vittu. Se vaan meni koko ajan läpi, tuli koko ajan lisää. Mä näen lumihangen sinisenä, vittu. Oota. Tää ei tuu kauaa kestämään, mä teen vaan tämmösen pienen vittu trippi jutun. Niin. Ui, nyt taas lähti, kun laittu silmät kiinni. Oota. Nyt kun vääntyylee, on tuommoista vihreätä, sinistä ja kaikkea. Mulla on vihreä ja sininen on vallitseva. Vihreä ja sininen on vallitseva väri. Teemu, ensimmäistä kertaa sä näet silmät kiinni. Kaikkea samaa mitä mäkin näen. Ymmärrät sä, sokee ihminen näkee samat vitun hallusinaatiot kuin minä.
Joo, nyt lähti. Näetkö noin vihreät kaikki? Joo. Ne on eri muotoja. Joo, joo. Hajoavia. Vittu, näkisitte oikeesti tän meiningin. Kokeilkaa vittu. Tai no en sano, että on. Ai saatana. Siis tietäisitte vittu mitä, ihan kuin tiedätkö näitä ilotulitteita koko ajan. Siis tiedätkö, Teo, me ei pitää oikeesti hommata näitä ilotulitteita. Me ei tarvita ilotulitteita ostaa, kun me vedetään sieni juhuteen vuoteen. Me ollaan samois vittu. Mitä vittua? Siis vittu, nyt on valkoisia ja punaisia. Nyt tuli joulun värit yhtäkkiä. Valkoinen ja punainen. Pitää silmiä kiinni, tuli valkoinen ja punainen. Ja ne vallitsee. Ja nyt tuli vähän vihreät tuolta taustalta. Tulee taustalta. Joo, tulee. Pidetään silmiä kiinni keskellä mettää. Ja meillä on näin hauskaa. Niin ollaanko me haitaks kellekään? Menkää vitun poliisit. Menkää poliisit jahtaa noin vitun piripäitä. Tai jotain vitun tollasia oikeet rikollisia, jotka tappaa ihmisiä. Tulkaa pidättää. Mä pidän silmiä kiinni siellä putkaskin ja nautin olostani. Mä en ees avannut. Etkö avannut vielä? Ei, kiesi silmiä. Aa, silmiä. Aa, niin kuin sulle ei ole niin justiinsa. Joo. Mut onks sulla oikeesti teemme silleen, että kun sä aukaset silmät, sun loppuu visuaalit. Mut heti kun sä laitat silmät kiinni, niin ne alkaa. Joo. Ja me otettiin kello 19 juttuja. Ja nyt ne toimii, ne nousee. Nyt ne vasta nousee. Ja tää tulee kestää koko illan ja mulla on tossa vielä repussa lisää näitä, että tää tulee tää striimi. Sori, mä joudun pitää striimiä kiinni, koska mä näen niin hienon juttuun, niin vittu nosta jalustalle, mutta siis ne vittu näki sitten vitun riikin kukot, vittu kaikki mitä mä... Nyt tuli hienot, oota. Oi vittu, noi on kauniita. Mä yritän osoittaa sormea, no vittu, kun ne ei osu siihen, vittu, kun ne on vaan mun harhoja, vittu. Oota nyt, tuo noin näkyy, vittu. Jumalauta. Vittu, siis edes uutena vuoteen tällaista ei voi nähdä. Oikeesti jengi, tämän jälkeen kukaan teistä ei halua ostaa uuden vuoden raketteja. Mä oon vannut. Nyt on punaista, vihreät, valkoista, sinistä. Kaikkea kimalle, glitteri lentelee joka vitun puolelta. Eestä ylös, alas, sekaisin joka puolelta. Ja mä pidän silmät kiinni, koska mulla on niin hyvä olla. Ai jumalauta, te ette ymmärrä. Ei mua haittaa, jos joku... Voitte laittaa ylilaadalle, voitte jakaa vittu. Vaikka Suomen poliisille, ihan sama vittu mulle. Mä rakastan kaikkia vittu tässä kohtaa vittu. Mä rakastan ihan kaikkia vittu. Jokaista mun katsoja, joka Chico rakastaa sua. Mä sanon sen suoraan. Ui vittu, mä sikaa tullut hankeen. Hei vittu. Hei, mä toivon, että jokainen teistä voisi nähdä joskus tällaiset. Mä suosittelen, että kerran elämässä kokeilet. Vittu, kun mä en voi sanoa sitä ääneen. Älkää ikinä kokeilko tällaista, on myrkkyä. Myrkky sieltä on myrkkyä, älkää ikinä kokeilko. Muistakaa, myrkky sieltä on myrkkyä, älkää ikinä kokeilko. Koska Suomen laki sanoo niin, älkää tehkö niin. Kaikki Raamatussakin sanotaan vittu, että kaikki mitä kasvaa maassa on tarkoitettu ihmisille. Oikeesti, näin siellä lukee. Vittu kuitenkin me ei sano niin paljon asioita, mutta ne on Suomen lain vastaisia. No. Mä en voi vaan sanoa. Te ette usko, miten hienoa juttuja mä näen. Vittu miten siisti oikeesti. Kaikki on joulun väristä. On vihreitä, on valkoista. Oota. Nyt näkyy oranssiikin. Vittu, vau, veli, vau. Kattokaa, röökin tulipesää. Vittu, että on siisti näköinen. Jumalauta. Jos mä pystyisin jotenkin välittämään, mitä mä näen mun pään sisällä. Vittu, mä välittäisin teille 3D-nä tähän näytölle. Ehkä mä etin teille tämän, mutta tää on siistiä. Nyt mun ääni rupee vääntyilee. Mä huomaan, mun ääni vääntyilee. No en mä tiedä, kyllä mä tiedän mistä se johtuu, mut... Se... No joo. Hän on myöskin kova luokka narkomaani. Mut miksi mehikaana tatteja, jos löydätte, niin... En suosittele ottamaan, koska siitä voi tulla näin hyvä olo. En suosittele. Eikö Suomen laki menee näin? Mun pitää sanoa näin. En mä voi vittu sanoa, että jos löydätte mehikaan tatteja, niin älkää... Mun pitää sanoa, että älkää ottako niitä. Koska siitä tulee näin hyvä olo. Jättäkää ne meille oikeesti. Älkää ottako ne. Älkää koske kuin mihinkään psykedeliaaleihin. Ei niihin kannata koske, kun voi silittää. Tos kaveri tänään kysyi, että haluuks mä sokeripalan LSD:tä. Mä sanoin, että ei kiitos. Sitten... Toinen kaveri kysyi, että haluatko puhasta piriä? Mä sanoin, että ei kiitos. Yksi kaveri kysyi, että haluatko tatteja? Mä sanoin, että noni, no se on siinä. Ei tarvinnut kauaa miettiä.
Joo, kolibrei. Kolibrei lentelee koko ajan. Et sä oo huomannut. No kolibrit on ihan vitu siistejä oikeesti väli. Te tiedätte homman nimen vittu. Jos te haluatte, niin ottakaa. Älkää ottako mehikaalitatteja. Älkää ottako, koska ne on myrkkytatteja. Muistikaa se homma. Ne on vittu vääntöjä hyviä. Mulla on tos vielä repus noita lisää. Että jos trippi loppuu kesken, ei muuta kuin lisää naamaa vaan ja lisää bissejä ja lisää savua. Tää on niin vaikeeta vittu oikeesti kuvailla, kun mä näen semmosia spiraalijuttuja nyttekin silmätkin, että te ette edes usko vittu. Siis semmosia... Joo, voitte soittaa. Voitte soittaa ihan sama. Mä voin putkas vittu, mä voin pitää silmiäkin ja nauttia ihan samalla lailla. Ihan sama, jos siellä on vihaajia, niin ihan sama. Ihan sama, soittakaa vittu poliisista, niin mä voin kertoa niillekin, kun kaunista maailma on vittu. Mä voin kertoa suoraan. Oot mä kokeilen. Mistäpä se näyttää, että ne kasaantuu kaikki tonne ja aukeen enemmän tavaraa. Ai muuten onkin! Vau, wow, aika rambaa, aika rambaa, veli! Kaikki yhdessä. Nyt alkaa tapahtua, häh? Toisen silmän näkee kaikki, mutta toisen silmän näkee vittu. Ei, kyllä mä pidän mieluummin kummatkin silmät kiinni. Kyllä mä pidän kummatkin silmät kiinni. Tuli hienot yhdistöneet. Tää on mun trippikertomus. Samalla mä kerron, missä mä meen ja missä mä oon. Nyt mä näen tän maapallon. Joo, pidän. Eikö mä pidän koko ajan silmiinkin sen takia, että mä näen kaikkein hienoa juttuun. Voi vittu veli. Ai jumalauta. Miten tää voi tuntua näin hyvät pitää silmiä kiinni vittu selvinpäin. Tän on selvinpäin, mut kuitenkin. Mä rupean juomaan kaljaa mieluummin. Eikö mä en pysty röökiä enää, mä rupean vetää kaljaa mieluummin. Tulee parempi olo. Tää ei tästä enää, mä en tiedä, voi tästä parantuu enää olla. On tossa repullinen kalja siihen, niin ihan sama vittu. Ja nyt mä näen näitä tähtitaivaa. Silmät kiinni. Tää on ihan uskomatonta oikeesti. Oota, jatketaan trippiä. Oota, pidä silmät kiinni. Ei vittu, nää pyörteet on niin hienoja. Te ei suosittele kyllä kellekään Suomen lain mukaan, en suosittele. Eikö noin se pitää sanoa oikeesti, jos mä suosittelen, se on rikos vittu. Se on rikos, jos mä sanon jälkeen, että kokeilen, niin se on. En mä suosittele vittu, älkää kokeilko ikinä tällaista paskaa vittu. Nyt tuli joku vuori mun eteen, joku vuori, vuori. Tosi paksu vuori. Mä en mitään, kun hämärtyi yhtäkkiä. Mitä vittu? Joo, tuli tommonen harmaa iso vuori. Onks toi kuu? Tää on ihan vitu taivas. Tää on taivas. Silmät kiinni. Taivas. Tää nyt ei toistu. Mä vedän kerran vuoden siitä vittu. Matkat ja se on siinä. En mä oo mikään psykonautti. Kyllä mä silloin tällöin luonnontuotteet mä tykkään nauttia. Ui, nyt tuli jouluvalot takas. Kirkkaat. Nyt tulee tuot ylhäältä tulee. Tuleeko se vittu reki ja joulupukki? Mitä vittu tapahtuu oikeesti? Niitä me ollaan ooteltu, niin. Joulupukki ja reki, mitä vittua. Mitä me mietittiin vielä sen 20 minuutin kohdalla, että jos tää ei toimi, niin sit otetaan lisää. Mutta ei tarvi ottaa lisää vittu, tää on sen verran siistii. Siis jos sokeakin näkee vittu nää samat hallusinaatiot, niin Oo mun sienitus vielä, ei niihin kosketa. Ei, kyllä me nyt nautitaan näistä. Siis mä pidän silmiin kiinni koko ajan, niin vittu tiedätkö, semmoista säkemöintiä. No niin, ja olisikohan siinä sitä sekoilua riittävästi. Pistetäänpä nyt pari tommoista screenshottia ja katsotaas mitä me niistä löydetään. Tästä nyt nähdään ainakin se, että kenelle kaikille se on tällä hetkellä moderaattorina. Mitäs tämä tarkoittaa? YouTube vei mainostelun, joten jos haluat tukea YouTube-toimintaa, niin voit lahjoittaa alla olevan tilinumeron euroon. Maksu siirtyy ulkomaille, mutta saan rahat kyllä siellä. Siis tää vähän vaikuttaa siltä, että sä et meinaa maksaa Suomeen veroja. Elikkä harrastaksää niin kyllä jonkinlaista veropetosta, että vai onko tässä jonkinlainen sinne rahanpesu tarkoitus vai minkä takia sä kierrätät sen rahaa sieltä ulkomailta? Tää voisit ihan ystävällisesti, kun sä näköjään käyt kommentoimassa tuossa mun kommenttikentässä, niin voisit kommentoida, että minkähän takia tämä toiminta tehdään näin. Ja tähän vielä loppuu huomautuksen, että kaikenlainen huumasaaneiden hallusapito, ostaminen ja myyminen
ja käyttäminen on Suomessa rangaistava teko, joten pysytään niistä aineista erossa. Ja se oli vastapaino YT. Selvä, kiitos, hei.